ainoa päivä peltikattojen taa on sit loppujen lopuksi kuitenkin laulu, joka kertoo niin kuin toivosta. Vaikka se hetkellisesti kuulostaa ehkä laululta, joka kertoo ahdingosta ja pimeydestä, niin kyllä sen oikea sanoma on toivo. Hei, hei, mä leijun pimeään. Mustaan aukkoon aivan yksin. Näin on helpompaa, kun voin vaan. Tää tehtiin alun perin Ylen semmoseen TV-dekkarin kuin Stalkeri. Ja silloin siihen tuli myös Susanna Eronen laulamaan tätä toista lauluosuutta. Ja sitten siihen päätyi Esa Pulliainen, jonka kanssa me tehtiin musat siihen TV-sarjaan. Niin Esa päätyi soittamaan myös tälle trackille erittäin hienon kitarasoolon.